Terve. Joo, tässä kohtaa on pakko nostaa niin sanotusti kädet ylös. Ja mä meinasin, kuten mä viime vuoden puolella sanoin, ajattelin sitä, että mä teen tälle vuodelle jokaiselle päivälle videon, mutta... Ei riitä kerta kaikkiaan järki tehdä niinku näitä videoita. Se oli vielä kohtuu hauskaa tuohon noin tiettyyn rajaan asti, kun niinku oli jutut valmiina. Ja itellä riitti into siihen, että hei nyt tehdään tätä sitä näin. Ja sai niinku, kun oli ehtinyt tekemään jo osan niinku valmiiksi ja kaikkea muuta. Mut tossa tuli eräässä kommentissa sellainen maininta, että joka tavallaan avasi silmät, että nyt ollaan siinä kynnyksellä, että joko lähdetään sitten niinku ihan väärään suuntaan kanavan kanssa tai sitä rauhoitutaan niinku nyt. Mä en hyvällä tahdollakaan pysty suoltamaan tätä materiaalia niinku jokaiselle päivälle. Et muuten tämä menee sellaiseksi pasiviheraho touhuks tää homma, että ihan siis kirjaimellisesti, ja siis sitä mä en halua. Mä en oo pasiviheraho, mä pitäydyn koko ajatuksestakin pois, että mä olisin pasiviheraho tai että alkaisin muistuttaa pasiviherahoa millään muotoa. Siis ei sillä, että mulla olisi mitään pasiviherahoa vastaan, ei suinkaan. Mutta todellakaan en herran videoita kylläkään juurikaan katso, että ellei satu vahingossa törmäämään johonkin hänen videoon, niin saatan katsoa, mutta no, anyways. Tässä tulee sitten sellainenkin ongelma, että tietyn tyyppisen sisällön tuottaminen tälle kanavalle, se on vähän... Mä koen sen vähän kyseenalaiseksi. Siinä rupeaa tulee jo yksityisyyden suojakin vastaan tietyllä tavalla tietyissä kohdin, tietyissä aiheissa. Niin joo. Ei. Eli nyt otetaan pikku tauko tähän näin. Nyt otetaan oikeasti pieni tauko tähän näin, tähän kohtaan. Eli mulla on tässä vähän isompaa stressiä nyt tällä hetkellä. Ja siis lähinnä taloudellisen tilanteen kanssa ja jota mä joudun nyt tässä selvittelemään ja ratkomaan, että mistä revitään rahaa siihen, että saadaan niinku hommat hoidettua ja niinku kaikki laskut maksettua. Niin. Ja sitä myöden sitten myöskin tässä on toi oma henkinen tasapaino myöskin vaakalaudalla, että ei jaksa nyt. Tai siis jaksaisin tehdä kyllä videoita, mutta ei,
tämä videoiden teko nyt muuttui sen verran hankalaksi, että niin täytyy ottaa tavallaan sitten niin kuin etäisyyttä tähän hiukan ja tehdä niitä videoita sitten ajatuksen kanssa ja katsoa nyt, että mitä tulee. Että niin kuin sunnuntaina palataan sitten niihin kysymyksiin, että mitä on tullut tuossa. Eli sunnuntaina vastaan ja oletettavasti seuraava video tulee vasta silloin ulos, silloin sunnuntaina. Eli nyt tulee reilu tauko ja sitten sitä seuraavalla viikolla niin katsotaan mitä tulee. Nyt on ihan oikeasti tehtävä niin kuin väliä tähän. Mun otettava etäisyyttä hiukan tähän kanavaan. Mä en kerta kaikkiaan pysty. Toki tässä on se hyvä puoli, että tuolla on ideoita valmiina tuolla kommenttikentässä. Tai tuolla kommenttia joukossa, että niin mä voin sieltä napsia aiheita tuleville videoille. Ja mulla on itselläkin tuossa muutama idea. Ja katsotaan mitä keksitään, mutta ei mulla tässä oikeastaan muuta. Kiitos kun katsoit. Morjes.